pienten HC-veneiden, retkikäyttöön suunniteltujen HC-veneiden aika piti olla jo aikaa sitten mennyt, mutta onneksi Flipper on ollut asiasta eri mieltä ja sitten esitellyt viime vuosina uudet ST-versiot, eli Sport Top, niin kuin sinne kutsutaan, mutta käytännössä siis HC-veneitä, retki HC-veneitä. 670 ST, 640 ST saivat tänä vuonna seurakseen 600 ST, eli malliston aloitusmallin pienin HT-vene, minkä kanssa lähdetään nyt liikenteeseen. Perässä meillä on Mercuryn uusi 100 hevosvoimainen nelitahtikone, mikä on sen verran, paketti on sen verran uusi, että tuota koneen asennusta ei ole ihan viimeisen päälle ja potkureita vielä saanut hierottua tähän yksilöön, mutta lähdetään ottaa maistajaisia muilta osin nyt vene tunnin. Suorituskyvyn osalta tämä 100 heppasella koneella varustettu paketti riittää ihan mallikkaasti perusperheretkiveneilyyn. Huippunopeutta kelataan semmoinen 32 solmua ja kiihtyvyyskin ihan ja liukunousukyky on ihan niin kuin varman tuntusta. Eli periaatteessa tällä selvii, mutta vielä maistuvammat tämä vene tuntuu 115 heppasella tai ehkä jopa maksimitehon suosituksen 150 heppasella koneella. Tämä ST-ohjaamo, niin tähän kotiutuu ihan muita mutkista. Ajoasennossa ei ole oikeastaan mitään suurempia huomautettavaa, vaikka mitään erityisiä säätöjä ei olekaan. Näkyvyys on kohtuullinen, ei nyt erinomainen, että tuo katto eteenpäin taittuva katto peittää vähän näkyvyyttä, että varsinkin mutkissa, missä vene kallistuu, niin tästä joutuu pikkasen välyilemään, että näkee ympärilleen kaiken, mitä tarviikin. Ajotuntumaltaan oikeastaan kaikki nämä parin viime vuoden aikana esitellyt uudet flipperit on ollut hyvin samankaltaisia. Itse asiassa kaikki on ollut varsin loistavia omissa kokoluokassa ja kehuttu käyttö koko veneilylehdistö, ja se on ihan totta. Myös tämä 600 ST omaa selvän sukulaisuussuhteen noihin isompiin, eli 640 ja 670. Runko tuntuu erittäin jäykältä. V-pohja on just riittävästi, jotta aaltoja menee halkoo mukava pehmeästi. Runkomelu on hyvin alhaisella tasolla, mikä antaa semmoisen luotettavan ja tymäkän vaikutelman koko veneelle. Ajettavuudessa ei sinänsä niin kuin peruskäytössä ole mitään muuta kuin kehuttavaa, että varsin hyvä kokonaisuus. Mutta kohta päästään vähän tekemään noita kaarroksia, niin siellä tulee sitten semmoinen pieni yllätys vastaan, mistä on hyvä olla tietona. Yksi taika, millä näitä uusien flippereitä ja myös tämän 600 sen runko on saatu niin mukavaksi aallokossa, niin on se, että ei niinkään se, että runko olisi jotenkin poikkeuksellisen syvä V-pohjaltaan, tai näissä 600 se on 19 astetta, eli ihan suht normaali. Mutta se, mikä rungosta on tehnyt pehmeä kulkus, on se, että rungossa on tosi ohuet, jos ollenkaan palteita, eli nämä reunat, rungon molemmilla laidoilla olevat reunat. Ja silloin sitten pieni vaikutus siihen tähän kaarakäytökseen, eli vene kallistuu huomattavasti, mistä ei sinänsä ole mitään vaaraa, mutta asiasta on kyllä hyvä olla tietoinen, ettei tule yllätyksiä. Että jos me tehdään tästä nyt tämmöinen simuloitu vahinkotesti, missä ratti on käännetty kokonaan yli ja kaasu painetaan vahingossa pohjaa, niin vene kallistuu käytännössä ihan partaaseen asti, että ja sama toiseen suuntaan pienellä vauhdilla, niin kallistumista tulee vielä vähän lisää. Tätä Flipper 600 STtä voi hyvällä omantulkumailla olla suoranaiseksi pienoiseksi tilaihmeeksi. Kaikki lähtee oikeastaan jo täältä perästä, missä moottorikoivun molemmilla puolilla on todella hyvän kokoiset uimatasot, joilla kulkeminen on helppoa. Normaalisti pienissä HT-veneissä on ihan yksinkertainen poikittainen peräpenkki, mutta Flipperi on saanut mahdotettua tähän 600 ST:hen tämmöisen mukavan L-muotoisen kulmasohvan. Tila on todella hyvin ja istumamukavuus on kohdillaan. Yksi ehdottomia valtteja näitä avotilan
tapauksessa on monikäyttöisyys ja muunneltavuus. Ja mikä parasta, se muunneltavuus toimii hyvin helposti. Eli jos kaikki lähtee tästä karkuripenkin liikuteltavasta selkänojalusta, millä tästä sohvassa saadaan lisää mittaa ja seurustelutilaa. Normaalisti tämmöisen sohvaryhmän muuttaminen aurinkotasoksi tai varavuoteeksi on melkoista sähräämistä pienessä veneessä. Joudutaan usein vaihtaa pöydän jalka pitkästä lyhyempään ja kaivaa pöytälevy jostain ja irtopatjat vielä lisäksi, mutta flipperistä tämä käy oikeastaan tosi hyvin ja helposti. Flipperin avotilassa on muutamia ihan hyviä oivalluksia. Ihan pienistä yksinkertaisista asioista lähteviä, kuten tämmöisiä, mistä patjan päälle ei tarvi astua, kun siihen taittuu askelma valmiiksi molemmissa reunoissa esimerkiksi. Huomioarvosta myös, että kuomun kaarissa on kaasujouset, eli kuomu on helppo operoida yksistä ja nostaa vain tuolta ylös, niin se pysyy siinä ylhäällä ennen kuin se on nepitetty paikalleen. Helppo, hyvä, pieni, mutta erittäin merkittävä lisä. Tämän koko luokan HT-veneessä harvemmin on jääkaappia saatavina lisävarusteena flipperiin. Tämmöinen vetomaattilaatikkomallinen jääkaappi on lisävaruste tosin, mutta kuitenkin. Nykytyylin mukaisesti 600 ST on niin kutsutusti läpikuljettava. Eli sivukansia ei ole veneessä ollenkaan, vaan kulku tuonne keulakannelle tapahtuu aukeavan ikkunaruudun kautta tässä tuulilasin läpi. Tämä keulavuode on mukava leveä ja siinä jatkuu sama helppokäyttöisyyden kaava kuin myös tuossa takaa avotilan muokkaamisessa. Idea tässä tapauksessa on tämä selkänojatyyny, mikä toimii myös välilevynä, asetetaan tähän keskelle. Oikeastaan ainoa negatiivinen piirre tilojen suhteen liittyy säilytystiloihin ja siinäkään tapauksessa ei niinkään määrää, vaan niiden käytettävyyteen. Isoimmat säilytytilat tästä 600 ST:ssä löytyy tuossa turkin alta tai sitten tästä sohvan takaosan alta. Mutta siinä missä normaalisti säilytystilajan salvat on tässä ulkopuolella, niin flipperissä on täällä patjojen alla sisäpuolella, mikä tekee sen käytön vähän hankalammaksi, kun patjoja joutuu aina irrottelemaan. Ja senkin jälkeen tämä luukkujen avaaminen on vähän haastava. Mutta tila itsessään on kyllä ihan hyvin.